Lähtötelineetkin on jo lopullisesti kunnostettu. Ja lähettäjä, punatakkinen saksalainen, ottaa taskustaan kaksi pistoolia ja kohta ne pamahtavat paikoillenne. Valmiit. Nyt! Ruotsi siis sisäradalla lähtee ajamaan Rekolaa takaa. Tällä hetkellä, kun on juostu noin 50 metriä, tilanne on sen verran muuttunut, että ruotsalainen on edullisemmassa asemassa. Hän on imenyt etumatkan kiinni, se mikä startissa oli, ja nyt takaa suoralla. He ovat aivan rinnakkain, ja ruotsalainen nyt jo takasuoran loppuessa metrin verran edellä. Hän tulee ilmeisesti jo antamaan kapulan naapurilleen hieman ennen kuin Rekola Kivelälle. 2 metriä on kaarteessa etumatkaa ruotsalaisen hyväksi. Pitkäjalkainen ruotsalainen vetää kovasti tähän loppusuoran kohdalle. Rekola pinnii, koittaa päästä tuolta sivulta ohitse, mutta ei, etumatka vaan venyy. Nyt on noin 4 metriä eroa, kun ensimmäinen vaihto on. Ja ruotsalainen lähti ja hänen takanaan Kivelä on siinä jo 8 metriä, sillä vaihdot, meikäläisten vaihto ei venyt niin liukkaasti kuin ruotsalaisten. Ruotsalaisilla on 10 metriä etumatkaa nyt, kun tullaan takasuoralle, mutta Kivelä imee sitä hiljalleen kiinni. Se on supistunut 7 metriksi puolivälissä takasuoraan, se on suunnilleen sellainen. Vielä on tietysti voitomahdollisuuksia, mutta laskemme, että Hellsten ei saa olla kuin noin 6 metriä jäljessä Renströmistä lopussa, ennen kuin meillä on mahdollisuuksia voittaa tämä, mutta vielä on kaikki mahdollisuudet. Kivelä on ottanut jälleen kiinni, siinä on noin 5 metriä enää etumatkaa, ja sitten lähtee sisupyssy Milt. Kivelä on 4 metriä enää jäljessä ruotsalaista, joka kannistuu, enää 3 metriä, enää 2 metriä, ja nyt Milt lähti ruotsalaista takaa ajamaan 2 metrin verran jäljessä. Hän on koko ajan ruotsalaisen kantapäillä, varmasti tulee pyrkimään ja syöksymään ohitse. Tapahtuuko se jo takasuoralla, siitä nähdään. 2 metriä on edelleen, ei se ole vielä miksikään muuttunut. Takasuoran puolivälissä edelleen samaa. Hellsten odottaa tässä lähteäkseen viimeiselle osuudelleen. Ja Milt taistelee takasuoran lopussa. Tullaan kaarteeseen. Milt on jäänyt metrin verran lisää, siinä on 3 metriä. Siitä huolimatta meillä on vielä toiveita, jos Milt ei kangistu. Ruotsalainen on yllättävän virkeä. Hän venyttää etumatkaa. Sitä on noin 5 metriä tällä hetkellä, kun on vielä 100 metriä juoksemista. Ja Milt kangistuu selvästi. 7 metriä etumatkaa ruotsalaisella, kun Hellsten lähti ajamaan takaa. 8 metriä varmasti. 2 kovaa pikajunaa lähti vauhtiin. Hellsten vetää voimakkaasti kaarteissa. Koko ajan etumatka pikkusen supistuu, mutta ei paljoa. Ruotsalaisissakin on luuta ja nahkaa ja sisua. Takasuoralla on 5 metriä. 5 metriä on vielä ruotsalaisella etumatkaa. Nyt ollaan takasuoran puolivälissä. 5 metriä edelleen Ruotsi turvaa. Nyt on 4 metriä, kun tullaan kaarteeseen. Loppuriuhtaus ja loppusyöksy tulee ratkaisemaan. Kun tullaan takasuoran takaa kaarteen loppuun, niin on 3 metriä etumatkaa. Ja nyt alkaa ankara taistelu voitosta. Hellsten pinnii voimakkaasti. Metri verran enää jäljellä. Metri, ruotsalainen kangistuu. Hellsten pinnii. Hellsten menee ohi. Voitto meille! Mutta ruotsalainen kaatui maaliviivalle. Voitto tuli meille, mutta siinä on vaan senteissä rako. Komean juoksun ja komean kilpailun. Päätös on nähty, siinä on dramaattista makua, sillä ruotsalainen kaatui väsyneenä ja heittäytyessään, ja Hellsten on myöskin aivan uuvutissa huoltajien joukkueen kapteenin halmetojan käsissä. Suomi on voittanut maaottelun 209, Ruotsin pistemäärä 201. Eläköön Suomi, maaottelu ja lähetyksemme täältä on päättynyt.